Ja kukapa siellä sitten riulla istuu? Kukapa muu kuin Eddie Edwards, joka täällä jatkuvasti saa yleisön sympatiat. Hän on mäkiurheilun showmies, jos kuka siinä mielessä, että hän urheasti hyppii tuolta ja tänään kysyin hänen pisintä hyppyä. Se on 71 metriä. Ja nyt tuli 58 metriä Edille. Edi on harjoitellut Norjassa elokuusta lähtien ja toivoisi myös pääsevänsä Lahteen. Liitto on asettanut hänelle joitakin rajoja, mutta ehkä noita sitten katsotaan läpi sormien, kuten katsottiin myös Kälkärin edeltäviä.